Lehtonen ja Taru Lahti sijoittuivat uran ensimmäisessä beachvolleyn Grand Slam-turnauksessa Moskovassa 17. Maailmanlistalla kaksikko on rankattu 4. Euroopan kisat odottavat kesäkuussa, mutta ennen Bakun turnausta Yle Urheilu tapasi kiireiset urheilijat Helsingin Kauppatorilla. Tällaisethän me tarvitaan näitä turnauksia. Nytkin oli 8 astetta viimeksi pelattiin. Siinä oli. Noniin, näillä. Turistina on hauskaa olla omalla torilla. Pikkujutuista pitää ottaa ilo irti Helsingin Kauppatorilla jälleen kerran ainoana vapaapäivänä ennen kuin reissaaminen jatkuu beachvolleyn maailmankiertueella. Riikka Lehtonen ja Taru Lahti viettävät tänä vuonna noin 300 päivää ulkomailla eri turnauksissa. Sitten nyt ollaan Suomessa käymässä, niin tämmönen keli ja päästiin torisumpille tänne Kauppatorille. Niin siis ihan mahtavia hetkiä. Täytyy elää siinä hetkessä ja nauttia silloin aina, kun siitä on mahdollisuus. Kaikki panokset on ladattu beachvolleyn maailmankiertueelle, jolla kerätään ranking-pisteitä Rion olympiakisoihin 2016. Urakka on vaativa, sillä pistejahti päättyy vasta ensi vuoden kesäkuussa. Tällä hetkellä juuri 35-vuotias Lehtonen ja 22-vuotias Lahti ovat Suomen ykkösparina taistelemassa Rion paikasta. Tämä on kova suoritus, sillä vielä 2 vuotta sitten Lehtonen kärsi pahoista polvivammoista. Kyllä me nyt mennään haastamaan kenet tahansa, että me ollaan luotu vahva pohja ja ollaan harjoiteltu hyvin, niin kyllä me halutaan mennä jokaista peliä voittamaan. Maailmankiertueen lisäksi Suomen ykköspari hakee menestystä tänä kesänä Bakussa Euroopan kisoissa. Lehtonen pelasi lentisammattilaisena juuri Bakussa vuosina 2010 ja 2013, mutta muistot eivät ole kovinkaan kultaisia. Lehtonen savustettiin joukkueesta Suomeen kesken kaiken polviongelmien takia. Siitä jäi tosi huono maku, koska itsellä on semmoinen mentaliteetti, että tavallaan että asiat hoidetaan hyvin loppuun asti. Mutta siitä tuli myös sitten semmoinen, että vitsi, että mä näytän vielä. Täällä on nyt mansikoita, torikahvia tarjolla, vaikka mitä, mutta mikä voisi olla semmoinen asia, minkä sä haluaisit näiden kaikkien muistojen ja vuosien jälkeen Bakussa vielä tsekata? Palkintopallo.